No niin, terve täältä Keminmaan keskuskoululta ja tässä on Aino ja Vilma, muistan oikein, kasiluokkalaisia näemmä, eikö niin? Joo. Mitäs hei, nyt on vähän kiusaamisaiheita tässä käyty luennon ja toiminnallisen keskustelutunnin tiimoissa, niin mitä te nyt ajattelette tämmöisistä, onko nämä kuinka ajankohtaisia asioita täällä teidän koulussa tai näin niin kuin elämässä muuta? No on ne tosi, koska ne on koulussahan koko ajan. On koko ajan kiusaamista ja sitä ei aina edes huomata, mutta onhan sitä koko ajan. Onko Aino nähnyt sellaista elämänsä aikana? Olen mä nähnyt, mutta en mä nyt ole lähiaikana sille. Joo, joo. No mitä, onko siitä käytännön hyötyjä, että tämmöisiä asioita käydään läpi? No on siitä. Kyllä siinä niin kuin, ei mua kiusattu, mutta jos niin jotain kiusaa, niin kyllä siinä välttämättä saattaa tai saattaa auttaa siihen, että uskaltaa sitä kertoa sitä. Niin. No, teidän ryhmä oli sillai aika hiljainen näin niin aamutuimaan vielä. Onko näistä asioista muuten niin sillai helppo puhua vai jääkö tämmöisissä asioissa sanat kitaan kiinni? No, se on vähän ristiriitainen. Joo. Että kyllä mä mun niin parhaiden kavereiden kanssa pystyn puhumaan, mutta en mä nyt kellekään ulkopuolisille. Niin. Joo, no mitäs teillä kouluyhteishenki täällä tuntuu, että jengi tulee hyvin toimeen toisten kanssa yleisön vai onko paljon semmoisia kuppikuntia, jotka on keskenään ja ei siedä muita? No ainakin meidän luokassa on ihan hyvä. No joo, meidän luokassa on hyvä, mutta sitten on kyllä tuolla käytävillä huomaa, että on semmoisia pieniä porukoita. Niin. Jotkut saattaa sitten katsoa toisia vähän. Teillä alkaa lomat, mitäs te lomat vietätte? Ainakin nukun. Se tekee hyvää. En mä mitään ihmistä. Varmaan kanssa nukun. No ne. Elämän hienoimpia asioita. Kiitoksia.